Joo, ois nopea kotariprojekti. Joo, pitäis kasata toi. Täällä on vähän hilppeitä, pyörähuolokkeja, ketjukiristimiä, tiivistettä, nylonsukkaa, Temu Tuning, yes. Tää näyttää ja... Häh? Tää näyttää niinku tollaselta se maali. Niin. Tuossa Apikan rungossa näytti ihan vitu harmaa. Niin se pitää antaa olla hetken. Joo, trust the process. Meneekö se just noin? Mekaanikko blessaa tutoriaalin. Huudahdusmekaanikko takaa sille. Orja tekemässä hommia. Perkele. No niin, on mennyt varmaan 3 tuntia ja me ollaan saatu jarru kiinni, jarrut kasattua ja takajarru kiinni tähän. Joo, kyllä tästä vielä jotakin tulee. Ei oo mennyt 3 Joo, 15 minuuttia myöhemmin saatiin rengas kiinni. Älä laita tällaisia! Tää oli ihan vitumoinen tappelu oikeesti. Fuck tuo akseli. Joo, kotari on mintti kuin mikä. Ei vittu, tää on kyllä paska kiksi oikeesti. On se söpö pikku työläinen. Toinen. Oh yeah. Ei vittu, näkyy kaikki sun tussijäljet. Ei saatana. Kirjaimet ihan päin persettä. Noniin, joo. Eiköhän se oo vapaa niin sitten tää koko paska. Joku seksiikäs Mixter Cameraman Handsome Feller pisti tähän nylonsukat kytkimelle joo. Tästä tuli nyt vähän, mitä tuli, tää on vähän paksu tää nylonsukka, mut joo. Jees. No niin. 19.04, sama päivä. Tilanne on. Täällä nämä mun työläiset tekee töitä ilman palkkaa. On koko keula nyt saatu melkein kasaan. Täällä on, ui vittu, täällä on kaikki kahvat kiinni ja. Oh yeah. Oi vittu. Joo. Jees. Joo, no niin, tehtiin vähän off-camera mainings ja päästiin tähän vaiheeseen. Nyt on kuvaaja aika mennä kotiin. Joo, voin ehkä pistää videon loppuun joku ylläri, miltä näyttää valmiina. Ciao. No niin, nyt olisi Kotari Pro tässä valmiina. Vielä tulee vähän uusi takartasketjut. On osat maalailtu suurin piirtein. Joo. Saapi nähdä, pääsekö tällä messulla. No on se tänne oman silmään hyvän näköinen, että kehtaa ainakin ajella. Toivotaan parasta. Juu.